Mun nimi on Robert Ivanov, pelaan keskuspuolustajana FC Hongassa, Veikkausliigassa. Syntynyt Suomessa, Myllypurossa vuonna 1994. Asunut Itä-Helsingissä ja kasvanut Itä-Helsingissä. Honka merkitsee erittäin paljon tällä hetkellä, koska nyt on 5. kausi lähdössä ja mä en oo muistaakseni vielä elämäni aikana pelannut 5 kautta yhdessä joukkueessa. Mä oon löytänyt ja tutustunut sellaisiin ihmisiin, ketä mä kutsun hyviksi ystäviksi loppuelämän ajan. Ja mä oon päässyt sisään erittäin hienoon seurakulttuuriin. Ja olkoon olla 5 fanit on ottanut mut niin sanotusti omakseen, vaikka on tuolta Itä-Helsingistä, niin kyllä se on niinku iso juttu mulla. Ja on löytänyt niin sanotusti paikkani ton pienen etsiskelyn jälkeen. Mä nautin myös treenata yksin. Mä oon oppinut sen ehkä nyt viime vuosina, tietenkin jalkapallon kautta, kun on omatoimisia harjoituksia treeniohjelmassa, niin se antaa mulle hyvää aikaa hengähtää ja olla paljon yksin, kun loppujen lopuksi mun ammatti on sosiaalisoida 20 pelaajan ja 10 valmentajankaan. Niin se on hyvä tapa antaa vähän aikaa omalle päälle ja luonnossa se tapahtuu parhaiten. Mun futisharrastukseen on vaikuttanut eniten isä, koska hän pelasi futista. Isä ja vaari on molemmat ollut keskuspuolustajia koko niitä peliuran ajan, niin varmasti sieltä tullut. Geenien kautta mullekin tämä keskuspuolustaja pelaaminen. Mun suun historia on värikäs ja mielenkiintoinen. Äidin puolelta on vahvat Inkerin suomalaisuusjuuret, että vaari äidin puolelta oli Inkeriliiton puheenjohtaja Neuvostoliiton aikaa, ja siitä on muutamakin kirja kirjoitettu niistä ajoista, jotka on tosi mielenkiintoisia. Ja isän puolelta taas Virossa vahvat juuret, jotka niin kuin näkyy edelleen mun elämässä, että serkut ja mummi ja täti asuu kaikki Virossa, Tallinnassa. Mä muistan sen päivän, kun olin töissä ja sitten mä soitin äitille ihan joku peruspuhelu ja äiti oli niin kuin ei ollut oma itsensä siinä puhelussa, mutta ei kertonut mitään syytä. Sitten mä tulin kotiin ja sitten äiti tuli kotiin itkien ja sitten sanoi, että isä oli kuollut. Rankka hetki, totta kai. Ja ei sitä unohda. En tiedä, ehkä oli ihan hyvä, että tuli intti sitten kuukausi siitä. Tai jotenkin tuntui, että siellä sai niin kuin hyvin käsiteltyä. Olin kumminkin aika silleen nuores kapinoivassa iässä, niin sitten se intti kanssa tuli siihen oivaan paikkaan, että pystyi vähän piitestä aika paljon siellä sitten. Ja ehkä oli aika sellainen hyvä paikka omille ajatuksille, mitä ei ehkä ollut aikaisemmin elämässä ehtinyt ajatella. Ja isä ja vaari on vaikuttanut muihin ihmisenä aika paljon. Miten nyt isä pojalle ja vaari pojalle niin kuin ne on sun idolit tai ketä sä katsot ylöspäin niin päivittäin. Ja ne on niin kuin, keneltä sä vähän otat niin kuin vaikutteet eniten sun nuoruudessa. Ja mä oon oppinut, totta kai venäläinen kulttuuri on ollut iso asia tai iso osa mun elämää, ja sitä kautta mä oon oppinut paljon ja niin sanottu hyviä tapoja ja sellaisia, mitä
koen, että on ollut paljon hyötyä mun elämässä ja jalkapallossa varsinkin. En ole katkera isälleni, että ehkä enemmän sellainen aluksi olin, en tietenkään enää, mutta olin vihainen, että hän luovutti itsensä suhteen. Myöhemmin aikuisielämä ymmärsin sen, kun hän kävi lääkärillä jonkin aikaa ja sitten ne lääkärikäynnit loppu. Niin myöhemmällä iällä ymmärsin, että miksi ne loppu. Että hän varmaan itsekin tiesi, että kohta on niin kuin viimeiset hetket käsillä. Leijonatatuoinnin merkitys on mun vaarille, joka kuoli 2-3 kuukautta ennen isää. Ja se on leijona, koska Lev niminen hän oli ja Lev on venäjäksi leijona. Se oli aika sellainen looginen jatkumo. Susitatuointi merkitsee kuvastaa mun isää, joka oli just nämä loppuvuodet sellainen yksinäinen susi, joka vähän etti paikkaansa ja ei löytänyt sitä. Suurin perintö, mitä mä oon oppinut isältä, on sellainen lämpö ja semmoinen, että kaikki ihmiset on niin kuin ansaitsee mahdollisuuden. Ja, että vaikka on sairauksia ja ties mitä muita ongelmia, niin kaikesta voi selviä. Sanoisin muille roolimalleille, että sillä on iso merkitys, miten nuoret kasvavat, lapset, niin pojat kuin tytöt, näkee aikuisten ja roolimallien käytöksen ja varsinkin juomisen suhteen. Lapset kestää paljon asioita, mutta sitten myöhemmin jää, kun niitä alkaa purkaa, niin se saattaa vaikuttaa niinku myöhemmässä elämässä tosi paljon. Mä nojaan mun erinomaiseen tukiverkostoon, johon kuuluu tyttöystävä, äiti, sisko, joukkuekaverit, ystävät. Pallo tulee hyvin boksiin, Virtanen pelastaa, Ivanov tekee maalin ja Honka tasoittaa! Robert Ivanov tasoittaa pelin 1-1! Mä tiedän, että mulla on ympärillä tosi paljon hyviä ihmisiä, jotka pystyy auttamaan mua, kun mä kohtaan ongelmia tai esteitä elämässä. Se tuo mulle sellaista turvaa ja on sellainen fiilis, että ei mun tarvitse huolehtia.